I'm tired of missing you. Moikka kaikki! Tänään mä kuvaan tänne mun kaverin kanssa, Inkan kanssa videota. Ja hänen kanava tulee tuohon alas. Käykää ihmeessä katsomassa, siellä on hyviä videoita. Ja tosiaan hän kuvaa tätä nyt. Ja tää on sellainen video, että mä sanon voimisteluliikkeitä ja Inka tekee ne sitten. Ja mahdollisimman monta me koitetaan saada. Mä en tiedä kuinka pitkä tästä tulee, mutta aloitetaan. Ja me ollaan tosiaan nyt Inkalla, me ei ole sit meillä. Mut joo. Wii! Mennään videoon! Ensimmäinen on kärrynpyörä. Okei. Voit mennä vaikka tuohon eteen kuvaamaan. Ja tää on siis mulle aika helppo. Ja seuraava liike. Seuraava on sitten spagaatti. Okei. Tässä liukuu paremmin. Nyt siis mä venyttelen nopeasti. Seuraava. Seuraava on kauris, eli tosi helppo suunnilleen. Mä voin kuvata vähän sivusta. Joo. Noin. Eli tolleen vaan. Tuo on tosi helppo, eli tässä vaan tänne. Tosi helppo. Seuraava on siltakaato. Silta, koska en voi kaatua, mutta voin tehdä ihan perussillan. Hiukset tiellä. Noin. Ja seuraava. Ja mä oon siis aika huono tässä, että mä osaan vaan oikeastaan sen alun aika hyvin. Eli tää on hidastettu. Yritän sitä. Joo, hidastettu kärrynpyörä. Mä oon osannut sen aika hyvin. Joo. Se on vaan se laskeutuminen vissiin vähän se, joo. Seuraava liike. Seuraava on arabialainen. Joo. Okay. Musta tullaan varmasti valittaa, että ei toi ole arabialainen, mutta mun mielestä mulle on ainakin sanottu, että se on arabialainen. Joo. Toi meni aika huonosti, mä teen nopea uudestaan. En mä kyllä edes tiedä, koska mä en nähnyt, mutta... Noniin. Okay. Seuraava on se kaurishyppy. Mun kädet oota uudestaan. Mun kädet on yleensä. Toi oli hyvä. Okei, sitten laita pauselle. Ja me vaihdettiin tosiaan paikkaa, koska toi ovi on tuossa. Eli seuraava on käsillä seisonta seinää vasten. Joo, ja sä voit kuvata vaikka tuolta. Joo. Seuraava on helpotettu skorpioni ja Inka on vissiin ite keksinyt tähän tänne. Joo, ja laita pauselle mun isosisko. Niin siis, eli helpotettu toi skorpioni, mutta aloittaa. Mä oon siis vissiin ite keksinyt, mä en ihan varma onko tätä oikeesti. Mut siis tälleen vaan. Joo, mutta tällainen video tänään. Hei, vielä yksi! Niin on muuten, joo. Minä sen tässä. Tietysti mä tykkään tehdä myös näin. Tässä mä oon vähän huonompi. Joo, mutta tämmönen video tänään. Täällä oli meidän kiva vieras. Se on moikka!